No niin, tervetuloa Ilpas Kouat lehdistötilaisuuteen. Paikalla päävalmentajat Yli Lehtonen, Mikko Kupamäki ja pelaajista Thomas Gibson ja Austin Dufault. Let's start with Thomas Gibson the third. On the fourth quarter it looked like you are getting back in the game. Yeah, we were just being patient on offense, and our main thing was, you know, coming out in the fourth quarter, we had to get stops, and, you know, that's what happened. But, you know, we just didn't hit shots late in the fourth, and, you know, the team was good, so they made a good run, and, I mean, that's just what happened. Was there anything surprising today in the Wilbur's game? No, I wouldn't say anything was surprising. I mean, like I said, you know, we just didn't get stops when it mattered. You know, we were running in transition, but, you know, couldn't make open shots. It's just simple things that, you know, could easily, you know, go the other way, you know, on a good day. But I feel like it was just a bad day for us. We just got to get it together in practice and, you know, keep trying to move forward and improve. And you have a new guy in your team, Austin Rowland. Has it changed anything in your game? No, not at all. He's a great point guard. Actually, you know, he finds me in pick and roll situations. He finds the open man in the guard or big. You know, he plays good defense. He's a real solid guy. He's a veteran. So I'm learning stuff from him every day. Okay. Kysymyksiä Tomasille. Okay, thank you. Let's continue with Austin. Another nice victory home. I think you as a player satisfied, team is satisfied. What made Wilbur's better team today? I think right away from the beginning we came out with a lot more energy than the last game. We had a bigger sense of urgency right from the beginning of the game to try to execute our plays and play tough defense. The last game, for whatever reason, we just didn't have enough energy, and I think tonight we corrected that and played a lot better. What do you think was the strongest part in Wilbur's game today? Was it our offense or defense? I think both. I think we have to play good defense, which leads into our offense. If we can get stops, then we can run the floor. Everybody gets involved. And tonight, I feel like we had a total team effort. Everybody played well together. How big difference is for a player to play here in Salo or outside Salo? What do you mean? Away or home games? I love playing here. Our fan support, even when they travel on the road, they help us a lot. But you know, we just have a good feeling when we're at home. We find a rhythm really easily, and I think that we really use the energy that the crowd gives us to play well. Kysymyksiä Austinille. Okay, thank you. Sitten coachi osasto. Millä taktiikalla koulut lähti tänään peliin? No oikeastaan niin ihan samalla taktiikalla kuin me pelattiin viimeksi Pelkasta vastaan. Se oli se peli, mitä me katsottiin eniten. Ainoa ero oli se, että tämä Johnson pelasi tässä ottelussa. Ja se oikeastaan niin se periaatteellisesti piti vähän helpottaa meidän työtä, mutta lähdettiin laittamaan pallon sisään heti ottelualusta. Meillä oli neljä hyvää high-low-tilannetta ensimmäisen 5 minuutin aikana, mistä Johnson pääsi pikkasen sormien meidän väliin, tai se syöttö oli puoli metriä liian pitkä, että kun meidän iso pelaaja yritti ottaa sitä, niin se pyörähti vähän sormen päästä ja meni pääturajasta yli. Ihan selkeästi lähdettiin työntämään pallon sisään, ja mun mielestä meillä olisi ollut mahdollisuus ottaa semmoinen 6-8-10 pisteen johto siinä alussa, ja sitten kun me ei saatu sitä johtoa, niin sen jälkeen tuossa toisen jakson viimeisellä 5 minuutilla niin 2-3 pallon menetystä, ja sitten siinä lähti sellainen mielenkiintoinen rani siitä Dufaultin, toivottavasti näkyy jossain highlight-postissa, mä en ole elässäni nähnyt muista heittoa, että pallo ei käy missään vaiheessa renkaan yläpuolella ja pyörähtää sisään, niin mä en tiedä, että mulla on niinku kiva nähdä, että miten se on mahdollista. Mä katsoin, että se pallo jää siihen renkaan ja levyn väliin kiinni, ja seuraavaksi mä katsoin, niin tuomari nosti
kaksi kättä ylös, jossa oli kolme sormea, ja se vähän yllätti. Mutta siinä tuli semmoinen hetkellinen, mä en tiedä, tuliko siihen heidän ottelu iso rani, mutta tota noin, niin kuitenkin niin se oli tämmöinen pieni nuanssi siinä, mielenkiintoinen. Kolmannen alkuun kolme pallon menetystä, ja siinä Vilpas pääsi 15 pinnan johtoon. Että he on aika hyviä siinä, että kun he saa riiston, niin tämä Wiggins pystyy työntämään, se on yhden miehen nopein, se pystyy työntämään, ja heillä on heittäjiä, jotka pystyy levittämään kenttää, ja sitä kautta niin vaikeuttaa sitä pallolliseen apua. Jos apu tulee pallon puolelta, niin ne nouset ja muut pistää kyllä hyvällä prosentilla lähtökohtaisesti palloa sisään. Et totta kai Vilpas heitti aika paljon kolmosia siinä jossain vaiheessa, ja silloin kun niitä menee 3-4 sisään, niin se rani tulee vääjäämään. Sitten toisaalta niin pikkasen taktiikkaa muuttamalla, varsinkin neljännen jakson alussa, niin saatiin heitä pelaamaan enemmän yksi vastaan yksi ajamaan suppuun. Ja silloin se ei ollutkaan se syöttäminen enää niin helppoa. Siellä oli pari hyvää paikkaa tulla 5 ja 4 pisteeseen, mutta tuli taas se sama juttu, että kolme pallon menetystä 4 possessoniin siinä 4 jakson puolessa välissä, kun oli tavallaan se meidän aika, ja käytyä siinä aika lisää. Ja se saattoi olla, että se olisi jopa niin kuin jossain vaiheessa henkisesti käynyt raskaaksi se pelaaminen heille, mutta silloin me ammuttiin itseämme jalkaan ja pompotettiin oman jalan kautta sivurajasta yli 2 kertaa palloa. Käännetään saman tien Mikolla heti, kun tuli puheeksi Vilpan kolmosta, eli Vilpas heitti tänään 28-3, mikä täytyy olla varmaan tämän kauden ennätys. Ainakin lähellä sitä. Oliko ihan tarkoitus hakusta, että tänään pistetään palloa kahdelta? No ei se. Aika usein on suhteessa sitten vastustajan puolustamiseen, että mihin ne paikat syntyy. Kouvojen puolustus. Taktiikka noin niin kuin kauttaaltaan on enemmän koria suojeleva. Siellä on isoja ulottuvia pelaajia. Gibson tietysti etunenässä kaunista matseen, niin se on ihan luonnollista, että he se on niin kuin heidän prioriteetti. Ei siinä nyt sen enempää. Enemmän me ehkä puhutaan siitä, että mikä on hyvä valinta. Se, että onko se kolmonen tai kakkonen, niin se on sitten tilannekohtainen juttu. Totta kai sitten, jos sä heität paljon kaukaa ohi, niin pitää tehdä tietoisia valintoja ja pyrkiä hyökkäämään enemmän rimalle. Mutta tänään osuttiin hyvin, niin ei siinä sen ihmeeksi. No niin, kysymyksiä. Kummalle vaan. Mikolta semmoinen kysymys. Miten tärkeänä sä näet sen, että viimeaikainen vire, totta kai joukko on ollut terve, mutta se, että tuntuu, että te olette viimeisessä 6 ottelussa, niin se kotka, edestä kotkapäin lasketaan, niin aina tavallaan ollut lähtökohtaisesti vireystilaltaan parempi, terveystilaltaan parempi joukko. Tavallaan te olette, ja ottelurytmi on ollut tavallaan selkeämpi kuin alkukaudella, kun teillä oli se lokakuun raskas 9 ottelu. Se on myös vaikea sanoa. Silloin oli myöskin tietysti vähän erilainen joukko, että oli yksi jenkki erilainen. Siinä on monta asiaa, mutta jos sitä nyt miettii taaksepäin sitä syksyä, niin tietoisesti poikkeuksellisen vähän harjoitusotteluita, eli 4. Me on ikinä niin vähän pelattu. Ihan sen takia, että tiedettiin, että meillä on 9 matsia ekaan kuukauden. Me ei voida. Ja siitä huolimatta, niin totta kai semmoiset asiat voi olla vaikuttamatta. Mutta toisaalta kaikille näitä tulee ja se on sitten taas toisaalta niin, että sinun mun täytyy nostaa iso kiitos meidän staffille, että Lammin Timo tekee huikeita työtä päivittäin pelaajien kanssa, hoitaa lihaspolitiikkaa ja ennen pelejä ja pelin jälkeen ja vapaapäivinä ja viikonloppuina ja pyhinä ja on useampaankin peliin tässä kauden aikana niin käytännössä niin kuin parsinut jonkun kasaan. Muutama semmoinen peli tulee mieleen. Ja sitten Salmin Ville sitten fysiikkapuolella. Nyt yhtenä esimerkkinä maanantaina meillä oli fysiikkaharjoitus Hanhivaarassa ja Ville oli siellä ja kävi pelaajat läpi ja
ja tota, teki niiden myös juttuja ja haastatteli ja sitten pidettiin palaveria ja juteltiin, että on vähän jumia ja on väsymystä ja kaiken näköistä löytyisiä. Ja mä en ole oikeasti valmentajana tämmöistä pystynyt tietämään. Mutta Ville antoi tota asian eteenpäin ja sitä kautta mietittiin vähän sitten harjoittelua uudestaan. Kevennettiin näitä parin päivän harjoittelua. Että kyllä se, niin kun, se lähtee koko staffista tommoset asiat. Sinä. No entä sitten kun tavallaan teidän rotaatio on 8, niin onko, vaikuttaako se harjoittelun levosuus? No tota, ei oikeastaan. Kyllähän me niin harjoitellaan joka tapauksessa 10-11 pelaajalla pääsääntöisesti koko ajan. Eihän siinä ei ole oikeastaan niin kuin mitään eroa tapahtunut. Tota, en mä usko, että se ei ole niin kuin iso juttu. Et totta kai sitten pitää miettiä enemmän, varsinkin näitä, jotka pelaa isompia minuutteja, niiden kohdalla niitä asioita. Mutta se on tietysti ihan normaalia. Jyri on ollut samassa tilanteessa koko syksyn käytännössä, että niin kuin, niin ei ole helppoa. Ja nyt heillä on se otteluruuhka, mikä varmasti näkyy heidän tekemisessä. Että kyllähän niin kuin, Kouvut oli niin huikea alkukaudesta, vähän tasaisemmin pelejä ja näin poispäin, että tota, ei voi olla näkymättä. Tämä oli kuinka monessa peli tämä oli teille nyt joulun jälkeen? Mä sitä otan kantaa, mutta meillähän oli alkukaudessa itse asiassa myös haluttu pelata pelejä. Me oltiin terveitä ja hyvässä rytmissä, me olisi voitu pelata vaikka niin kuin 10 peliä kuukaudessa. Silloin vaan ei olisi harjoiteltu ollenkaan. Nyt kun meillä on tullut uusi pelaaja ja on tippunut porukkaa pois, niin nyt sitten toivoisi, että olisi yksi peli viikossa, että pääsisi paremmin harjoittelemaan. Ja meillä on se tilanne, että meillä on vielä sunnuntainen matsi ja sitten meillä alkaa loppukausi, niin väittäisin, että meillä on varmaan kaikkein paras ohjelma koko liigassa. Et meillä on 4 peliä vaan helmikuussa. Ja niin kuin sanoit, että te keskitytte seuraavaksi helmikuussa, niin harjoittelemaan. Joo, ja nyt alkaa jo tuossa ensi viikon tiistaina, että nyt yritetään niin kuin pari päivää vielä valmistautua siikausmatsiin ja tehdä siellä niin hyvin kuin mahdollista asioita, mutta sen jälkeen niin alkaa niin kuin valmennuksellisesti kivaa aikaa. Meillä on tällä hetkellä terveitä pelaajia ja meillä on 5 amerikkalaista, niin se harjoittelun taso tulee olemaan hyvä. Että nyt parissa viimeisessä vierasmatsissa niin me ollaan pystytty pelaamaan lopusta 14 minuuttia ihan hyvää korista, mutta niin kuin, ei vaan niin kuin, ole vierasmatsissa saatu sitä 20 minuutin ensimmäistä puoliaikaa pelattua tarpeeksi intensiivisesti. Tänään ehkä jos me olisi saatu niitä high-low syöttejä ja sisäkautta pisteitä saatu pieni johto, niin se olisi ehkä auttanut. Mutta tässä sarjassa on tosi vaikea voittaa vieraksi, kun ruvetaan arvioimaan aina jotain joukkueita niin, ja miten ne on pelannut viimeiset 5 matsia tai viimeinen 10 matsia, niin turha lukee niin kuin pirun raamattua, että pitää katsoa oikeasti, että ketä vastaan ne on pelannut, missä ne on pelannut, minkälainen otteluohjelma vastustajalla on ollut. Esimerkiksi Bisoneita ja Katajaa, niin kaikki joukkueet ei saa samassa tilassa vastaan. Että joskus ne saattaa olla tulossa jostain Nevadasta ja tulee suoraan matsia, joskus ne saattaa tulla 5 päivän harjoitustauolta ja tulee. Että tämä on niin kuin, tavallaan niin kuin haastava lukea sarjataulukkoa. Et meilläkin tulee nyt siikausmatsin jälkeen, niin jos mä nyt en hirveän väärin muista, niin siikausmatsin jälkeen meillä on, koska meillä on 9 kotimatsia ja 4 tai 5 vierasmatsia enää jäljellä. Et se loppukausi on niin kuin meidän aikaa. Me ollaan suurin piirtein kuivin jaloin. Se huikea alun jälkeen selvitty tämä loukkaantumiskierre, mutta niin kuin alussa puhuttiin jo joukkojen kanssa, että oltiin hirveän pettyneitä, kun se 8-0 meni ja sitten tippui yksi mies ja toinen ja 3-4. Nyt ne on niin kuin jälkeenpäin, niin ollaan tosi tyytyväisiä. Et saatiin se 8-0 alku, niin se antoi meille tämän niin kuin hengähdyksen tähän, että me pystytään häviämään matseja ja silti pelaamaan vielä kotiedusta loppukauden, jolloin meillä on aika hyvä ohjaa. Kotietu on teille sitten tavallaan runkosarjassa. Se on meidän tavoite, joo. Vielä kysymys. Kiitos kaikille. Kiitos. Lähdetään pakko.